Vittu, mä en oo normalisoitunut tällaisen. Pitäis lähteä hallilla käymään. Mutta ennen kuin lähdetään, niin syödään jotain. Eikä laittaa laturi mukaan, kun loppuu akku pohjasta. Oi! Tähän se sanoo. Näppärästi. Kaueta rallia pitää saatana ajaa. Jaa, lisää jätkiä. Mihin se meinaa mennä? Moro YouTube! Lahjoittakaa uusi tarra. Mitä me tultiin tekemään? Odotetaan Aleksia ja tehdään Asteran kytkinremontti. Meillä on pieniä ongelmia täällä. Ei minä... Kato, tää pitää sit editoida se CSGO-keissia vaan äänissä. Klink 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 klink. Saapas tolle. Se tuli se kortsu mukaan. Nikotiinipussi. Ei päivinä. Ei sillä oo mitään väliä. Unohtuu avaimet. Jumalauto. Voi helvet. Onko meillä nyt avaimet? Joo. Täällä meillä on kytkin. Moro. Nyt on auto työnnetty sisälle. Mikä miettii? Hyvät fiilikset vielä toistaiseksi. Saa nähdä kuin vituista. Se sanoo tuhma sanaa. Sun pitää sanoa se. Moro YouTube! Kokeile. Onkohan? Siis... Tommonen. Ota videolle se, että jos menee läpi. Juu. On pieni ongelma. Eli metalla alle. Selitäpäs Sampo, mitä tässä nyt touhuttaa? Täällä touhutaan Dekun kausihuoltoa. Pientä purkausta. Pakoputki ja venttiilikopan tiivisteen vaihtoa. Meinaat sä käyttää noita putkenpäitä, mitä sulla tuolla on? Takaluukus. Juu, käytetään. Miten olisi niinku tämmönen? Ei. Miksu? Mitä sä meinaat tehdä Mersulle? Mitä sä meinaat tehdä Mersulle? Kesäpallot. Noniin Aleksi, kerros mitä tehdään. Tehdään kytkinremonttia. Kolarin yhteydessä meni kytkin paskaksi. Kolarikorjaus pitäisi tehdä kans, mutta ei oo umpioita eikä... Tää on vähän vitun vinos ja puskuri nyt saa olla varmaan tommonen. Mut umpio pitäisi jostain saada ja... Se on vähän palasina se. 2 viikon päästä on kisa. Mennäänkö voittaa? Tarkoitus oli nyt. Tuntuu, että en oo ajanut kaikki muut treenit koko tän keväällä ja mä en oo kertaakaan käynyt radalla. Saa nähdä mitä siitä tulee. Mihin se kytkimen vaihto nyt tyssäs? Mihin kytkimen vaihto tyssäs? Määrälainen nosturi pitää saada. Pitää saada pillarinosturi. Eikä tuo aivan laittaa, että tuo on liian korkea. Mihinkä tuumaset? Onko se 16 vai 15? Nosta vaan. Vittu kattokaa mikä puhtia. Kato. Ei perkele rysähtynyt vielä ainakaan läpi. Mitkä mietteet? Häh? Mitkä mietteet? Karvakamu. Minkäs tuolla noiset on? Hei. En tiedä. Miten sä oot saanut eturenkaat sulittu takavetoautosta? Hetkinen. Miten sä oot saanut eturenkaat sulittu? Eihän nää edes nostokohdalla tää eka. Ne nostokohdat on tossa. Miksu? Se meni vähän... Se on vähän sit näköjään muun liikahtanut. Sit se on nännin päässä toisella puolella. En mä laittanut sitä sinne. No se pysyy siinä. Mä sanoin sulle, että tää nostokohta ihan vituillaan täällä. Toisella puolella ei oo nostokohta. Ne on hitsat on molemmat umpeen. Koska se on meidän... Täidit. Spray cleaner. Niinhän se teki juu. Tää on muuten oikeesti vähän joka paikassa. Meikäläinen lähtee hakemaan Santeria ja käy syömässä. Noniin, mitä saa? Mitähän täällä tapahtuu? Alapallon irrotus. Missä Pirkkissä? Mihin asti sä oot nyt päässyt? Mitä sä oot tehnyt kaikkea nyt tässä, kun mä oon ollut poissa syömässä? Kasasta tehty. Kasasta jo. Se on tehty. Joo, tää on niinku viimeinen klemmari. Sit se toimii taas.
valitettavasti. Mutta missä pakoputki? Ei oo vielä. Joo vielä. Vähän TikTok-live siellä ja Sampo nostelee housuja. Sampo nostelee housuja. Sampo käyttää tätä. Tänne se valo. Mä tarviin valo. Mä sotkin tonne ihan vittuista. Niin kuin sä vittu. Oi voi. Nyt kuvaa meinaa. Tossa on meinaa. Tossa. Tulee kontentti live. Aleksi! No. Milloin me käydään... Tai milloin sun iskä nyt kattoo niinku valoa? On muuten ajo. Vittu Sampo, mitä sä nyt teet? Mä vaihdan mittariston valot. Nyt lähtee mittaristo irti. Kato, se lähtee tälleen. Se lähtee tälleen. Kato, näin se on irti. Mitkä mietteet? On ihan jees. Se on Elma Virtamaro. Tämähän nyt oli se pääase, mitä piti kuvata ylipäätään. Mikä kävi? Aleksille motskakas suoraan tohon. Sä oot ihan punainen. Sä oot ihan punainen. Tarvitsee lähteä päivystämään. Meni niin kova satana, että toisesta pasarasta tuli kipinä. Mä tuutautin vauhilta. Tää on tässä Santerilla. Ja mulla. Ja Jonella. Kaikilla muilla. Ai niin, Joni Skinny Jeans. Automaatilla otetaan. Onneksi tää joo. Onneksi tää. Tää oli tähän näin sama, missä on ollut moottoriöljy. Joo. Sama. Hei, tää vuotaa! Vittu, tätä voi nostaa! Lopetaan tarina, tää on tosi tarina. Hei, mitä? Jos kytkeen. Mitä? Hei, missä täällä on proppu? Hei, missä täällä on proppu? Miks tää vuotaa öljyä? Tähän tuohon reikään oma kierre. Onko se niin tai? Mistä vuotaa öljyä? Puutarhalle kun mä näen. Sehän punaiset lelit. Näytäpä. Oho, et sä nähnyt mustia ledejä aikaisemmin? Joo. Pitkitä! Ota se irti vaan. Sieltä tuleekin. Noniin, alas. Sorry. Päästä irti vaan. Vuotaaks tää nyt niinku... Juu. Niinku ohi? Ei se tuu mitään läpi. No niin, hyvät katsojat. Tässä tilannekatsaus. Mitäs tässä YouTubelle selittäkää, mitäs tässä Sampo nyt sitten? No mä voin selittää. Apurunko on irti. Mä voin selittää. Jami selittää. No niin. Se on kato semmonen homma, että tässä nyt asentajat on hommissa. No ei, mutta... Asentajat tekee ja ottaa tästä tuon apurungon irti. Niin, eli apurunko irti. Mitä apurungon jälkeen? Mitä... Sitten me mietitään ja varmaan poltetaan yhdet savukkeet tässä ja sitten me otetaan vaihdelaatikko tuolta alas samalla. The next day. No niin, jätkät, mitä me ollaan tekemässä? Me lähdetään hakemaan Autoa. Mihin autoa me haetaan? Aletaan olleen mestoilla. Mitkä fiilikset? Jeba. Jännittää millaisen pommin pojat hakee. No, sen näkee kohta. No nyt on auto haettu. Kiehahti. Onks siellä lämmöt missä kohtaa? 90. Oi voi. Vähän tosiaan nyt ollaan päästy Tammisaaresta pois Perniöstä. Pojilla toi termostaatti ei tahdonut oikein aueta, niin sen takia pysähdyttiin pari kertaa, tai kerran oikeastaan, että imas paisarin tyhjäksi. Nyt luultavasti alkas termostaatti alavesille, kun oli ensimmäisen kerran ihan helvetin kylmä ja siellä ei ollut ollenkaan paineturia. Nyt siellä on vettä ja paine, niin nyt päästään perille asti varmaan ehinaan. Käydään tosta AP:n täyttää vesikannu, jos sattuu tulemaan pian tenkkapo ja sit päästäänkin kotiin. Sit kun aukes, niin on. Nyt on tilanteet. alkoi vahvasti tämäkin. Ei ollutkaan termostaatista kiinni. Tää on mitä vittu tää on? Vittu 316 nää. Mitä täällä Sampo tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Ei, hommataan rahat takaisin. Otetaan vielä vähän remontista. Rauhoittukaa nyt. Saatko sitä irti? No mennään vitun kovin kesä.
Mulla ainakin menee vihreät tai tähän vihreät. Ketkä peruutti päin? Mulla hölskys megiksi. Se menee mitään, kun haluaa laittaa vaan. Pysysti pystyssä. Ota siitä. Maistella. Vähän maistella. No niin, mä menen vähän vlogaa tosta vähän lähempää. On vähän trooppinen ilmasto tää. Käsi on ainakin ihan kostea. No niin. Kosteet tunnelmat niin sanot. Onks märät fiilikset? Asentajalla on paineita. Meneekö? Pikkuhiljaa. Noin, nyt kun se poika puhaltaa siihen. Nyt on hyvä. Jesper, Jodi, selitäs meille vähän mikä homma. Tänään poltaa kumia ja vittu rajusti. Viime viikonloppuun hän sai tää Mersun runtu, että mentiin ihan Vanteelle asti. Täällä on kans hieman on jälkeen ottanut. On vittu hieno saatana. Aleksi toimiiko? Toimii, nyt toimii. Hyvä. Mihin me ollaan menossa? Ollaan menossa nyt Pirkkatorille Sanoryhmässä kohti Viittiin päin. Jee. Aletaan oleen mestoilla. Täällä on autoa, jos jonkinlaista. Joo. Mitä tapahtuu? Me ollaan nyt täällä Miitissä. Ja siellä polttaa 202 Mersu kumia. Mitkä fiilikset? Hyvät fiilikset on. Noniin. Ja auto toimii. Auto toimii. Ei oo hajonnut vielä. Auto toimii ja toimittaa. Ei siellä näy mitään. Niillä on keulat vastakkain. Siitä huovaa, mulla olisi koudet perässä. Vanha mamma. En tiedä, hyvin meni. Hyvä.